Mä kerron sulle nyt 6 vinkkiä, joilla sä nostat sun videot seuraavalle tasolle, oli kyse sitten YouTubesta tai muista somevideoista. Ja mä lupaan, että mikään näistä vinkkeistä ei ole osta uusi mikrofoni tai osta uusi kuvausvalo, vaan kaikki on sellaisia, että sä voit tehdä ne itse ilmaiseksi ja vaikka jo tänään. Numero 1. Katso kameraan. Tää tuntuu niin itsestäänselvyydeltä, mutta ei välttämättä ole sitä. Tää on siis Instagram-tarinoista tuttu tyyli, että kun kuvaat itseäsi tästä etukameralta, niin tuntuu hirveän luontevalta katsoa omaa kaunista naamaa tuosta sen sijaan, että katsoisit sitä pientä kameraa tuossa yläreunassa. Ja tarinoissa tää on ihan fine, mutta kaikissa muissa videoissa katsokaa siihen kameraan, please. Jos sä kuvaat millä tahansa järjestelmä- tai videokameralla, niin sulla todennäköisesti on siinä toi kääntyvä näyttö, mistä pystyt tarkkailemaan itseäsi silloin, kun sä kuvaat. Ja nyt kun mä kuvaan tässä videota ja mä katson itseäni täältä näytöltä, niin minullehan se näyttää siltä, että minä katson nyt kameraan, koska minun silmät tässä kivasti kohdistuu omiin silmiini. Mutta te ehkä huomaatte sen eron. Se on pieni ero, mutta se on siellä. Ja videon katsojana se tuntuu siltä, kun sä juttelisit jonkun sun ystävän kanssa, joka istuu sua vastapäätä. Mutta sen sijaan, että se katsoisi sua silmiin, se katsoo sua jonnekin tonne niin kuin korvien ohi, pikkasen niin kuin silleen oudosti, että se on vähän häiritsevää. Se on tosi pieni ero, mutta se on siellä. Kattokaa mieluummin kameraa. 2. Mieti etukäteen, mitä sanot videolla. Näin itsekin tubettajana ja videoita tekevänä se tuntuu aina hirveän hyvältä idealta aloittaa niin kuin tekemään semmoista tosi autenttista sisältöä. Mä vaan laitan kameran päälle ja alan puhua ja siitä tulee niin kuin timanttinen video. Ja totuus on se, että jotkut ihmiset on ihan hirvittävän hyviä improvisoimaan ja niiltä tulee semmoisia kuolemattomia lausahduksia aina kun ne avaa suunsa. Minä en ole sellainen. Mä en pysty siihen. Mun on pakko kirjoittaa etukäteen ylös, mitä mä haluan sanoa. Videoiden käsikirjoittaminen on ajatustyötä siinä, missä tavallinenkin kirjoittaminen, ja se on työlästä ja se on ärsyttävää ja ei jaksaisi, mutta mä lupaan, että se palkitsee myöhemmin. Ja ajatusten muotoilu on huomattavasti helpompaa siinä käsikirjoitusvaiheessa, kun sulla on se teksti siinä sun edessä, kuin sitten videon editointivaiheessa, kun huomaat, että jotain tärkeää jäikin sanomatta ja sitä nyt ei saakaan enää sinne lisättyä. 3. Mene suoraan asiaan. Pitkät alustukset. Näitä näkee siis yhtä lailla kirjoitetussa teksteissä kuin pidemmissä videoissa, kuin myös podcast-jaksoissa. Tekijä tuntee tarvetta kertoa, että mitäs tässä nyt tehtiinkään aluksi. Vähän pitäisi ehkä perustella, että miksi me tehdään, ja ehkä voisi vähän esitelläkin, että ketäs me nyt ollaankaan. Ei välttämättä tarvitse. Jos me puhutaan YouTube-videoista, niin katsoja on jo nähnyt sen sun videon otsikon, se on nähnyt sen videon pikkukuvan, se on tehnyt tietoisen päätöksen klikata siihen sun videoon, ja se tietää jo, mitä on luvassa, ja se haluaa saada sen asian. Jos puhutaan Instagramista tai TikTokista, niin joo, käyttäjä ei ole valinnut nähdä sitä sun videota, se vaan tulee siihen ruudulle, mutta sitä suuremmalla syyllä sulla on noin 2 sekuntia aikaa pitää se katsoja siinä ennen kuin se scrollaa seuraavaan. Joten parempi vaan mennä suoraan asiaan ja sanoa se, mitä haluat sanoa. Mun henkilökohtainen suosikki tähän pointtiin liittyen on tää. No niin, ja pidemmittä puheitta, mennäänpä sitten suoraan asiaan. Jos sä editoit sun omaa videota ja sä huomaat, että sä sanot tän niin kuin 1 minuutin tai 2 minuutin tai 5 minuutin kohdalla, niin kokeilepa huvikses poistaa kaikki sitä edeltävä selitys ja kato, että toimiiko se video edelleen ja toimiiko se jopa paremmin, koska on ihan hyvin mahdollista, että se toimii. 4. Ole vähän energisempi kuin tavallisesti. Siis mä en tiedä sanooko kukaan oikeasti näin, mutta semmonen, että ole vain oma itsesi videolla, niin se on mun mielestä vähän ehkä huono neuvo. Koska mä sanoisin, että ole oma itsesi ehdottomasti, mutta ole vähän enemmän. Pumppaa ittees niin kuin vähän silleen energiaa ja innostusta ja semmoista, niin kuin, koska se oikeasti välittyy katsojalle ja se myöskin vie sitä videota eteenpäin sillä tavalla, että huomio ei lähde harhailemaan. Mä oon siis itsekin syyllistynyt tähän tällä ihan nimenomaisella kanavalla, kun ensimmäistä kertaa päätin aloittaa työtubettamisen ja tein tämmöisen videokurssin, jonka on nyt kyllä piilottanut. Ja mä olin ihan oma rauhallinen itseni. Moikka! Ootko sä halunnut perustaa blogin, mutta et oikein tiedä, että miten lähtisit liikkeelle? Mun nimi on Sanna ja mä oon viestintäalan yrittäjä ja sisällöntuottaja. Ja mä sain yhdeltä mun ystävältä kommentin, että vaikuttaa vähän siltä, että et haluaisi olla tässä. Ja nyt kun itse katsoo tätä videota 3 vuotta myöhemmin, niin hän ei välttämättä ollut väärässä. Puhu pikkasen ripeämmin ehkä sillä tavalla, kun normaalit ihmiset puhuu. Käytä vähän enemmän ilmeitä, käytä vähän enemmän käsiä, eleitä. Oo pikkusen innostuneempi siitä sun aiheesta. Eli vie itse sitä videota eteenpäin sen sijaan, että sä vaan raahaudut sen mukana. 5. Puhu niin kuin kertoisit asian kaverillesi. Välillä tulee vastaan erityisesti semmoisia yritysvideoita, missä selkeästi on mietitty etukäteen, mitä halutaan sanoa, on tehty hienot käsikirjoitukset, mutta sitten se jotenkin on vähän sellaista puisevaa, että ikään kuin luettaisiin suoraan paperista. Hei, minun nimeni on Sanna Ruoho ja olen yrittäjä ja monikanavainen sisällöntuottaja. Tällä videolla kerron sinulle 6 vinkkiä, joilla nostat videosi seuraavalle tasolle helposti. Ei ole kauhean luontevaa.
Onhan se pelkälle kameralle puhuminen ihan todella outoa, ainakin aluksi, mutta siinäkin kehittyy, kun harjoittelee ja kuvittele, että kertoisit sen asian jollekin kaverille. Puhu niin kuin ihmisille puhutaan, älä niin kuin lue suoraan paperista. Tämäkin video on oikeasti lausetasolla käsikirjoitettu, vaikka mä puhun suhteellisen vapaasti. Ja kun tarpeeksi kauan kuuntelee ja editoi omia selityksiään, niin oppii myös tekemään käsikirjoitukset sillä tavalla kuin itse puhuu. Ja tämäkään video ei ole käsikirjoitettu kirjakielellä. 6. Leikkaa ylimääräiset pois. Käsi ylös. Kuinka moni oikeasti tykkää YouTubessa käydä katsomassa jotain yritysten webinaaritallenteita, jotka kestää tunnin ja joita ei ole editoitu lainkaan? Siis mä en ole mikään ammattivideotuottaja ja mulle editointi on vaan niinku pakollinen paha ja välillä se vie ihan todella paljon aikaa ja se on ihan tosi rasittavaa, mutta se on palvelus sille katsojalle. Se on palvelus sulle. Se on ihan sama homma kuin tekstien kirjoittamisen kanssa. Että sä voit kirjoittaa ajatuksen virtaa 3 sivua ja julkaista sen sun blogiin, mutta jos sä editoit sen, jos sä työstät sen, jos sä näet sen vaivan, niin sä todennäköisesti saat myös sun pointin perille, kun ihmiset jaksaa lukea sen tekstin tai katsoa sen videon loppuun asti. Ja siis tämmöisen puhuva päävideon leikkaaminen on oikeasti tosi yksinkertaista. Siis sen kun leikkaat kaikki huonot otot, joita on tässäkin videossa 1 000 000 pois, kaikki tyhjät kohdat pois. Ei tarvi mitään fansejä introja, eikä kannatakaan, ei mitään hienoja animaatiota, ei tarvi mitään. Sen kun leikkaat sieltä turhat pois ja se on siinä. Pelkästään se, että sulla on se selkeästi mietitty punainen lanka, tarina, joka kuljettaa sitä videota eteenpäin, ja se, että sä pystyt suhteellisen rennosti ehkä esiintymään tässä kameran edessä, niin se vie jo tosi pitkälle. Ei tarvi mitään hienoa välttämättä olla. Jos on jotain hienoa, niin se on sitten vaan ekstraa. Itse mä käytän editointiohjelmana Adobe Premiere Prota, joka on siis ihan jäätävän kallis ohjelma, mutta kerran kun opettelee käyttämään jotain, niin sitten sitä myös haluaa käyttää ja sen kanssa on jumissa. Mutta siis ihan aloittelevalle käyttäjälle hyvä tämmönen ilmainen videoeditointiohjelma on esimerkiksi Clipchamp, josta mun käsittääkseni löytyy kaikki tarvittavat perustoiminnot, eikä mitään liian fancyä, mikä sitten sekoittaisi. Jos tästä videosta oli sulle hyötyä, niin tykkää ihmeessä, niin saadaan se levitettyä YouTuben algoritmin kautta useammalle ihmiselle. Ja jos sisällöntuotanto vinkit kiinnostaa, tekstiin, kuviin, videoihin, mitä ikinä, niin laitahan tilaten, niin nähdään seuraavallakin videolla. Moikka!